Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin tällä videolla. Mä tein jo mun leivän, mun olisi pitänyt esitellä, mutta siitä toisesta videosta tuli, jonka mä jo laitoin. Siitä oli huono. Mä laitoin jo aromisuolaa. Noin. Sitten saatte nähdä, kun mä teen kaakon. Kaakota! Ottakaa, kun saatte nähdä. Ihan ekana, siis me laitetaan, mä en tiedä montaks mä yleensä laitan. Mä laitan 2. Niin mä laitan 2 aina. Sitten mä laitan maitoa. Ja maistetaan. Nam. Ihan hyvä. Joo. Ja. Sitten kaakota maistetaan.